Lämpimästi tervetuloa Andasin lokakuun mielihetkeen. Ja tänään mä ajattelin puhua vähän sellaisesta asiasta kuin rohkeus, koska mä oon viime aikoina miettinyt aika paljon sitä, että itsestään ja hyvinvoinnistaan ja työkyvystään huolehtiminen nykyajassa vaatii meiltä myös aika paljon rohkeutta, koska maailma on muuttunut sellaiseksi ja työelämä on muuttunut sellaiseksi, että järjestään tuntuu, että kaikilla on liikaa töitä ja liian vähän resursseja. Että se ei ole pelkästään sellaiset perfektionismiin pyrkivät tai uutterat uurastajat, jotka uupuu, vaan kaikki tuntuu olevan enemmän tai vähemmän kuormittuneita ja uupumusuhan alla. Ja sen takia se, että pystyy ikään kuin säätelemään sitä omaa tekemistään ja omaa mielen jaksamistaan ja ihan fyysistäkin jaksamistaan, niin se vaatii vähän rohkeutta, että uskaltaa sitä koneistoa vastaan käydä tai ainakin löytää oman polkunsa siellä koneistossa. Ja sen takia mä ajattelin, että nyt tänään meidän teemana tässä mielihetkimeditaatiossa on rohkeus. Niin tehdään niin, että ota hyvä asento, suorista vähän selkää mahdollisesti ja pyöräytä hartioita, niin että saat sieltä pahimmat jumit. Voit vähän päätä myös pyöritellä sivulta sivulle, etukautta tai takakautta, niin että oikein tunnet, että siellä niskassakin lähtee verenkierto käyntiin. Ja voit kääntää tällä tavalla oikein, mutta rauhallisesti ja vaan sillä tavalla, mikä tuntuu hyvältä. Älä mene yhtään yli omien liikeratojen. Ja sitten voit tarkistaa, että sun leuka on rentona. Me kerätään tänne leukaan aika paljon jännityksiä ja jännitteitä. Ja huomaamatta me myös pidetään sitä leukaa aika lukossa. Niin kokeile, saisitko sä sen ihan löysäksi. Ja voit ottaa jopa kiinni siitä ja koittaa heiluttaa sitä. Niin, että sulla pääsisi vähän purkautumaan ne jännitykset sieltä leuan lihaksista. Ja sitten mielellään voit sulkea silmät, jos se tuntuu hyvältä, ja sitten vaan hengitellä. Voit alkuun ottaa vaikka pari kertaa semmoisen vähän syvemmän sisäänhengityksen ja vähän niin kuin huokasten hengittää ulos. Vähän semmoinen olo, niin kuin, että no niin, nyt mä oon tässä. Ja nyt juuri tällä hetkellä näinä minuutteina tämä istuminen tässä ja hengittäminen riittää. Mun ei tarvitse tehdä mitään muuta. Voit ikään kuin antaa itsellesi luvan nyt asettua tähän hetkeen. Ja sitten kun sä oot huokaillut riittävän määrän, niin sit voit siirtyä hengittämään kokonaan nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Ja jos kuuluu pärinää tästä taustalta, niin se johtuu siitä, että meillä tehdään kattoremonttia, mutta sekin on osa elämää ja se on oikeastaan ihan hyvä huomata sellainenkin, että silloin kun haluaa pitää pienen hetken itsellensä ja ikään kuin keskittyä vaikka tämmöisen pienen meditaatioharjoituksen, niin sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että pitäisi olla vakuumissa, että mikään ei häiritse eikä tule ääniä eikä räsähdyksiä eikä mitään mistä. Elämä ei ole koskaan vakuumissa. Ja me voidaan myös harjoitella näissä hetkissä, että kaikki mitä tuossa mun ympärillä on ja tapahtuu, niin se saa tapahtua. Ja mun ei tarvitse nyt niihin kaikkiin reagoida, mä voin vaan kääntyä sisäänpäin ja kuulostella itseäni. Ja hengitys on siinä hyvä apu, koska se hengitys pysyy aina siinä kehossa ja tässä hetkessä. Niin pelkästään vaan se, että antaa mielensä seurailla sitä hengitystä, niin se auttaa meitä siinä, että me ei takerruta kaikkeen ympäröivään. Eli anna sun hengityksen kutsua sua tähän harjoitukseen ja kutsua sua oman itsesi äärelle. Ja pieni hetki vaan ensiksi hengitellään, kuulostellaan vähän sen hengityksen kautta, että mitä kaikkea sulla on läsnä tässä hetkessä. Mitä ajatuksia pyörii mielessä? Anna pyöriä, mutta niihin ei tarvitse tarttua. Ja mikä tunnetila mahdollisesti nostaa päätään? Kaikki on ihan ok, niihinkään ei tarvitse tarttua. Ja vielä se, että mitä sun kehossa tapahtuu, miltä keho tuntuu tässä hetkessä.
miltä tuntuu, kun se alusta kannattelee sua ja sä voit luottaa siihen, että sä oot tässä ikään kuin maadoittuneena tähän hetkeen. Ja sitten sä voit tässä hengitellessäsi kysyä itseltäsi, että mitä rohkeus sulle merkitsee. Jos ajattelet itseäsi ja omaa hyvinvointiasi ja omaa työssä jaksamistasi, niin mitä rohkeus sulle merkitsee? Miltä se näyttää? Miltä se tuntuu? Mitä ajatuksia se herättää? Ja myös voit miettiä sitä, että mitä rohkeita tekoja sä olet tehnyt oman hyvinvointisi eteen. Mistä sulla on jo kokemusta? Ja rohkeushan ei tarkoita sitä, etteikö voisi olla jännittynyt tai peloissaan tai vähän niin kuin odottavaisella mielellä, että mitä hän tästä tulee. Tai että tietäisi, että tämä on just oikein. Vaan rohkeus tarkoittaa sitä, että jännityksestä huolimatta saattaa kokeilla jotain. Tehdä jotain toisin. Vastata toisella tavalla. Ja jos nyt ajatellaan, että me ollaan perjantai-iltapäivässä, kohta alkaa viikonloppu ja sitten ensi viikolla alkaa taas uusi työviikko maanantai-aamuna, niin mikä voisi olla sulle ensi maanantaina, ensi viikolla rohkea teko, jolla sä voisit hallita työtäsi tai työssä jaksamistasi jollain tavalla? Mikä voisi olla sellainen pienikin asia, josta sulle tulisi hallinnan tunnetta? Pystytkö löytämään jonkun sellaisen? Ja jos sä keksit jonkun rohkean hallinnan keinon, jonkun pienen toimenpiteen, niin sitten mietin vielä sitä, että olisiko joku asia, josta voisit hellittää. Hallita ja hellittää. Mistä asiasta voisit rohkeasti hellittää ensi viikolla? Ja olisiko mahdollista suorastaan pukea se sanoiksi, lauseeksi hiljaa omassa mielessäsi, että ensi viikolla mä aion rohkeasti hallita tämän asian, vaikuttaa tähän. Ja sitten mä aion rohkeasti hellittää tosta. Päästää irti jostain, mikä ei palvele sua tai suhtautua toisin johonkin. Katsoisiko mahdollista tehdä itsellesi pieni rohkeuslupaus? Rohkeus yhdistettynä lempeään viisauteen tarkoittaa usein myös sitä, että me ollaan kykeneväisiä myötätuntoon. Se, että me pystytään ikään kuin huomaamaan lempeällä läsnäololla ja viisaudella, että jollakin on vaikka hankala, ja sitten meillä on rohkeus auttaa
ojentaa kätemme, jotenkin helpottaa, kannatella sitä toista, niin se on silloin myötätuntoa, jota me osoitetaan toisille. Ja mä haluaisin vielä lopuksi kysyä sulta, että mitä jos sä katsot itseäsi lempeän viisaasti ja rohkeasti, niin miten voisit osoittaa itsellesi myötätuntoa nyt viikonlopun aikana? Mitä se tarkoittaisi sulle, että sä olisit itsellesi myötätuntoinen viikonlopun ajan? Rohkeasti ja lempeän viisaasti. Niin, että sitten kun sä maanantaina astut uuteen työviikkoon, niin sulla olisi semmoinen tunne, että sä voit pitää kiinni niistä sun rohkeuslupauksistasi. Ja miltä susta sit tuntuu, kun sä oot tehnyt sen, kun sä oot osoittanut itsellesi lempeyttä, myötätuntoa. Sä oot päättänyt, että sä hallitset jonkun osan sun työstä tai työhyvinvoinnista ja sä hellität jostain muusta. Niin miltä se sitten tuntuu? Mikä olotila sulla on silloin mielessä, tunteissa ja kehossa? Miten se näkyy ympäristöön? Loppujen lopuksi ne rohkeuden teot, ei välttämättä niiden ei tarvitse olla kauhean suuria. Kysymys on siitä, että meillä todella on vain se rohkeus tehdä niitä. Ajatella niitä ja sitten tehdä niitä. Ja yleensä se poikii hyvää paitsi meille, niin myös meidän läheisille. Hengittele muutaman kerran vielä kaikessa rauhassa. Ja voit ehkä samalla kiittää itseäsi siitä, että tulit tähän hetkeen. Vietit pienen mielihetken itsesi kanssa. Se jos mikä on hyvinvoinnin teko. Ota muutama hyvä, syvä hengitys vielä sisään ja ulos. Ja sitten kun susta tuntuu, että olet valmis, niin voit avata silmät ja lopetella harjoituksen. Kiitos oikein paljon, että olit mukana. Toivotan sulle ihanaa viikonloppua ja oikein hyviä rohkeuslupauksia tulevaan viikkoon. Kiitos.